mieskarkkina, koko mallityttöä, niin mä oon täällä niinku tämmösen mieskarkkina. Ja menee niin hankala, että uskon, että on jalan ihan niinku pahvina. Thank you.
kun näin on paikilla. Nyt on kaksi pelaajaa siellä. Nyt on sitten pörssisähkön aika laittaa. Se paikka tulee siellä ja se on Jumbotronissa se. Antti Kujapää otettiin hetkeksi aikaa jäähylle. Eli tässä on nyt ylivoimapelistä kysymys. Pörssisähköllä 3. Tossa on. Yes, eli projektien parissa mennään. No miten sä siis päädyit alun perin niin tähän rassan hommaan? Et miten tää lähti liikkeelle? No, kas kumma, olin myös lapsena vilikas poika. Ja meille piti saada jotakin muuta tekemistä. Tai siis meille piti keksiä töitä, koska me tehtiin mopeita. Puolta juttu. Thank you.
niin pyöräkin tässä No.
Mä ajoin sillä vuodessa semmosen 5-16 000 ja totesin, että mitä paskalla kun on peltoa kaipaa hiekkaa. Hyvien asti. Aika hyvin pesty. Missään nimessä. Thank you.
mitä siellä on?